Sinä tuhupa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. No niin, kerrataanpa taas. Pidättele. Hyvä. Ääntäjä. Paskaa! Niin, ja mikä on tärkeintä? Sielun tappaja. Oikein. No niin, nyt kun tiedät ilonpidon perusteet, anna... What you say? That you only meant well, cause you did. What you say? Jason Derulo. Ole sinä hiljaa, saatana! Liikaa ääntä.